Hei, valot! Tarvittiinko täällä valoa? Ei. Sori! Hyvää iltaa. Ensiksi turhimmat uutiset. Uusimpien tutkimusten mukaan pään tunkeminen mehulinkoon on henkisesti stimuloivaa. Ja vihreiden kansanedustajat ovat ehdottaneet, että koko Lappi muutettaisiin suureksi biokaasuvoimalaksi. Energiaa tuotettaisiin porojätöksistä ja sitä pitäisi riittää koko maan tarpeisiin. Yhdysvaltojen Dallasissa on tapahtunut ydinräjähdys. Kuolleita on. Ja sitten pääuutisiin. Kalkusta on löytynyt filminauha, joka on peräisin 40-luvulta. Se todistaa ufojen laskeutuneen kalkkuun. Tutkiessamme asiaa kuulimme huhupuheita, jotka väittävät kalkkulaisten olevan avaruusolijoiden jälkeläisiä. Erikoistoimittajamme Osmo Pöntinen tutustui asiaan paikan päällä. Yhteen ihmiskunnan suurimmista kysymyksistä on viimein vastattu. Mikä helvetti kalkkulaisissa on vikana? Eräs nimettömänä pysynyt henkilö on tuonut esille filminauhan suoraa pimeältä 40-luvulta, joka esittää kiistattomia todisteita alienien invaasiosta Kalkussa. Me olemme täällä Kalkun mettässä seuraamassa, miten lepakot parittelee. Jos joku ei sattunut tietämään, niin ne parittelevat ylösalaisin. Eikö olekin hyvin mielenkiintoista? Tuolla ainakin tuolla puussa on yksi. Mikä toi ääni oli? Mikä toi on? Useat ammattilaiset ovat analysoineet tämän olennon ja ovat todenneet, että siinä on useita yhtäläisyyksiä nykypäivän kalkkulaisiin. Iltaa. Täällä Osmo Pöntinen Kalkun sydämessä. Päättein nyt haastatella jotain tavallista kalkkulaista ohikulkijaa ja kysyä hänen mielipidettään asioista. Ja siellä tuleekin sopiva. Hei, mikä on nimenne? Jaha, Keva, mitäs mieltä olette tästä, että te kalkkulaiset olette avaruusolijoiden jälkeläisiä? Näyttää siltä, että kalkkulaiset joko tietävät taustansa ja haluavat kiistää sen, tai sitten he ovat vain käsittämättömän järkyttyneitä ja hämmentyneitä näistä uutisista. Tai idiootteja. Kävin haastattelemassa tohtori von Grugenfollia, joka on jo 20 vuotta tutkinut kalkkulaisia. Tästä siis Kalkun metsiin. Kysymme häneltä nyt, onko hän päässyt tuloksiin. Hyvää päivää. Hyvää iltaa. No niin, te olette viettäneet täällä nyt 20 vuotta. 21. No minkälaista tämä aika on ollut? Onhan tää tietysti ollut antoisa. On saanut tehdä jotakin sellaista, mitä rakastaa. Ja niin kuin toimistotiloissakaan ei ole mitään valittamista. Tää on aika upea työ. Joo. No, oletteko päässeet tutkimuksissanne johonkin tuloksiin? Joo. Mä lähetän koko ajan mun tuloksia eteenpäin ja pistän niitä postin. Ja tietysti uusia näytteitä tulee koko ajan. Ja Mutta se ei ole ilmestynyt tutkimusta viimeiseen 15 vuoteen. Tää tutkimus, no se vaatii aikansa kehitellä. Se ei ole mitenkään helppoa, tiedätte. Se tutkijan työ haastava. Kyllä. No, mitä näette jatkaa tästä eteenpäin? Jatka näytteitä keräämistä. Se on Kiitoksia! Nyt meillä mentiin perkele! aivan.
kalkussa. Ja jätemmehän... Näyttää siltä, että emme olekaan yksin. Kalkku vaikenee, mutta vain hetkeksi.